moninaisuus, tasa-arvo ja osallisuus. Nämä ovat juuri niitä woke-arvoja, joita maailman ainoa supervalta nyt ajaa maailmanlaajuisesti, kuten trotskilaiset jatkuvan globaalin maailman vallankumouksen ajajat konsanaan. Eli ei todellakaan kannata ihmetellä sitä, kun joku sellainen, joka on aina vastustanut trotskilaista kommunismia ja sen edustamaa kumouksellista radikalismia, joutuu suhtautumaan varsin kriittisesti myös nyky-USAhan, joka on asemoinut itsensä dei- ja woke-ulkopolitiikan ajajaksi. Ja tätä seksuaalimaailman vallankumous USAta haluaa Suomenkin johto täysin yksiselitteisesti peesata. Vajalle 10 000 amerikkalaissotilaalle opetettiin koulutustilaisuudessa, että abortin vastaiset, elämää puolustavat ja perinteistä seksuaalietiikkaa ja perinteisiä perhearvoja puolustavat ovat terroristeja. Tällaista linjausta, siis siinä USA:n armeijassa, jolle Suomikin nyt rakentaa 15 tukikohtaa Suomen maaperällä. Mielenkiintoiseksi tämä yhtälö menee, kun pitää mielessä, että terroristejahan tulee myös kohdella, kuten terroristeja kuuluu ankaralla kädellä kohdella. Ja kun muistaa, että USA:n armeija ja NATO ovat asettaneet tehtävikseen taistella terrorismia vastaan, siis sekä ulkoista että sisäistä terrorismia vastaan. Mielenkiintoisia ovat nämä nykyiset asetelmat.